Joo, eilen tuli tuskaa tuon renkaan paikalleen painamisessa, kun esim. Tuonne polanteeseen kiinni, että saa silmaa sinne, niin tuossa parikin ehdotusta nyt tullut Jeletonilta ja Juhanilta, että Juhani puhuu hirttoköydestä, mutta sama asia, jos köydellä tekisi, niin tuon kehän ympäri ja sitten laittaa skapulan ja pyörit kiristäisi sillä, mutta vielä nopeampi on tietysti tuo kuormaliina, sillä saa vielä kätevämmin kiristettyä tuota keskiosaa Erkele. Joo, eilen tappelin tosiaan tuon renkaan kanssa, kuten joskus aikaisemminkin, että ei meinaa saada ilmaa tonne. Menee sen verran tiiviiksi reunoja että ne ponnahtaisi paikallensa, niin itselle ei tullutkaan mieleen tuommoista vaihtoehtoa, että Juhani puhuu hirttoköydestä. No, köydellähän tietysti pystyisi, kun laittaa tuon kehän ympäri ja laittaa vaikka sitten kapulan sinne ja kiristää sillä, niin mutta sitten toi Jeletoni kommentoi kuormaliinasta, taisi Juhanikin mainita kuormaliinasta, sen oikein muista. En ole vastannut heille vielä, mutta vastaan sitten jossain vaiheessa. Mulla on nyt tuossa kuormaliina, tämmöinen kapeanauhanen, niin kokeillaan sillä, että riittääkö se painaa sen verran, että tämä sisäkeha sitten vähän niin kuin pullistuisi ja tulisi tiiviimmäksi tuohon vanteen polanteelle. Niin. Ehdottomasti paras on tietysti se palteennostaja, mutta se nyt on vaan taas jäänyt ostamatta, kun ei ole tarvetta ollut. Niin. Kyllähän se nyt on vaan pakko hommata. Vaikka ei tässä mitään työkseen näitä tehdä, että harrastustahan tämä on, mutta jos joutuu tappeleen, niin harrastus on kivaa. Se maksaa sellainen palteennostin, no niitähän on kaiken näköisiä, mutta tuommoiset ihan siedettävä hinta sitten on, niin siellä 100-200, niin sillä välillä. Kyllä mä semmoisen varmaan siltä jossain vaiheessa. Katsotaan nyt, saataisiko tää toimii tällä systeemillä sitten.
Nythän toi taisi mennä sitten, mutta... Joo, menihän se sinne, mutta ei ihan itsekseen. Kyllä nyt tällä konstilla saadaan näin paikalleen. Kyllä se on ihan varma asia, että se palteen nostin tulee hommattua. No. Mutta tämä konsti nyt toimii. Se on ainakin näiden renkaiden kohdalla. Hieletoni taisi siellä mainita, että ei välttämättä aina. Mutta tässä nyt oli ainakin apua siitä, kun tuntui, että se ei vaan muuten mene sinne. Vielä on 3 jäljellä, mutta mä tuossa välissä maalailen noin loput vanteet, tai 2 niitä vielä on. Maalaan ne tuohon kuivumaan ja sitten rupeaa laittaa siinä on yksi rengas se kuivunut, mikä eilen maalasin, vanne. Ja rupee sitten tasapainottaa yhtä ja siinä sitä tää ilta sitten pientä puuhastelua. Niin, joo, kiitoksia hyvistä vinkkeistä Jeletonille ja Juhanille. Päästiin hommassa eteenpäin. Nyt on kaikki vanteet maalattu sitten. Siinä on pari kappaletta. Toi on eilen maalattu, se on jo kuiva, mutta mut täytyisi laittaa vielä toi yksi. Mikä on niin muuten valmis, niin vielä ilmaa sinne ja tasapainottaa se. Jaha. Digitaalisesta mittarista on batteri
batteri melkein no, siinä tilassa, että ei näytä enää lukemia, niin analoginen. Noin nyt sinne tiedon renkaan mitat ja syötetty, katsotaan. Katsotaan mitä se sanoo. Kokonaan samat painot. Jaaha, nyt täytyy hakea silmät. Elikkä nyt tonne pitäisi laittaa nyt sitten 30 grammaa. Ja tosiaan maalasin valmiiksi nämä painot. Nyt tarvitaan sitten leikataan tuosta. Siinä on nyt 20 grammaa ja 25 grammaa, niin siinä pitäisi olla nyt sitten 30 grammaa. Toiselle puolelle sitten 35. Saas nähdä riittääkö nämä mun painot. Musta tuntuu, että mun täytyy maalata vielä yksi lisää ehkä. Maalasin näitä kyllä 5 näitä mattoja. Että
Täytyy leikata tosta sitten, niin saadaan ehjämatta. No nyt pitäisi olla 35 grammaa. Ja tietysti se pyytää lisää vielä painoja. Sehän on niin kuin melkein samassa kohtaa sitten. Katotaas nyt sitten. Tuonne vielä 5. Ja tuonne 15. Juu, ei nää mun painot, maalatut painot taas sitten riittää. Maalata lisää vielä pari liuskaa. Sitten vielä tuonne 5 grammaa. Miksi se sitten näin tekee, minä en tiedä. Joskus menee heti, mutta useimmiten tarvii laittaa vielä lisää painoja. Vieläkö se kyselee? Tunne vielä 5 grammaa. Jokohan se nyt kelepaisi. No. Se olisi siinä sitten ensimmäinen rengas. Paitsi että sehän täytyy vielä putsata. Siinä on liukasten meniä, niin putsotan ne vielä pois siitä. Tuon päällä on hyvä putsota lika pois.
Ei siinä mitään. Ensimmäinen on valmis. Ja tämän tässä vielä laittaa yhden renkaan vanteelle ja huomenna sitten ne te kaksi, mitkä tuossa maalasin, niin piti tänään niitä väkisin yrittää, kun antaa kuivuun rauhassa. Rengashuollon puolella on ruuhkaa. Linda Cruisingin renkaat saapui. Nämä tuli Ärkioskin kautta. Siellä varmaan ihmettelit, että ulkona olevat ihmiset, jaha, Ärkioskilta ostetaan renkaatakin nykyään. Vieräs nyt sitten tonne. Itse avata paketista. Joo, kun se halusi itse avata paketin ja vaan muovin suikaleet ympärillä. Täytyy katsoa, että missä pistetään. Jätetään ihan... Jätetään siihen vaikka siihen oven pieleen. Jossa päin vai? Nappeelleen. Joo, okei, se viime... Laita sä sen mun auto. Mä en tiedä kumpi johto se, mistä oli. Onko se jo missä? Joo. Siinä on käytöstä poistuneita. Jaha, siellä on rengashuollon apulainen kalliolla. Joo, niin kun katsotaas. Tässähän Hondan rengas on hivenen isompi kuin Jeepin vanne. Linglong. Linglong. Ei paljon eroa. Saataisko nää tähän väkisin? Ei, tuskin. Toihan on muuten... Jeepin vanne on leveämpi kuin tää. En mä sitä enää tarvitse. Joo. Saat jäädä pois. Joo. Elikkä pistetään tohon sitten valmiin viereen. No siinä on aika paljon eroa. Mm.